Moikka vaan ja tervetuloa jongleeraushaastesarjan kakkosjaksoon. Ykkösjaksossa harjoiteltiin 3 pallon perusjongleeraus. Mä laitan linkin tuohon yläkulmaan, jos et ole vielä sitä kattonut, koska tässä jaksossa harjoitellaan 3 pallolla 3 helpointa temppua. Ensimmäinen temppu, joka kannattaa harjoitella 3 pallon jongleerauksessa sen jälkeen kun peruskuvio on kunnossa, on rytmin vaihtelu. Eli miten voidaan yhdistää eri korkuisia heittoja. Ja aluksi kannattaa harjoitella heittämään korkeita heittoja tai matalia heittoja, silleen kaikki heitot on samanlaisia. Eli jos tässä on nyt mun peruskuvio, mä voin koittaa heittää kaikki pallot vähän korkeammalle ja hidastaa mun rytmiä. Tai vastaavasti mä voin madaltaa mun heittoja, jolloin mun rytmistä tulee nopeammin. Ja sen jälkeen kun me pystytään heittämään jatkuvasti eri rytmillä, me voidaan koittaa alkaa vaihtelemaan rytmiä. Eli heittää vaikka 1 pallo korkealle, pitää pieni tauko ja jatkaa. 2 palloa korkealle ja jatkaa. Eli erilaiset rytmin vaihtelut kannattaa harjoitella. Aloittakaa heittämällä korkeita heittoja tai matalia heittoja. Ja sen jälkeen voi sitten yhdistellä niitä. Seuraavana heittona mä suosittelen harjoittelemaan 2 pallon jongleerauksen yhdessä kädessä. Eli kannattaa aloittaa ehkä sillä teidän vahvemmalla kädellä, mikä mulla on oikea käsi, ja sen jälkeen heittää 2 palloa yhdessä kädessä, jolloin ne kiertää tällaisessa vähän niin kuin soikien muotoisessa kuviossa. Eli sama sisäkautta heitto kuin 3 pallon perusjongleerauksessakin. Ei lähdetä heittämään ulkokautta, eikä heitä tällaisia pylväitä vielä, vaan harjoitellaan heittää tällainen pyörivässä kuviossa, jolloin sivuspäin nähdään, että pallot ei mene tuolta edestä, vaan ne kiertää samassa tasossa. Sitten kun me osaan heittää sitä oikealla kädellä tai meidän vahvemmalla kädellä, niin sen jälkeen koitetaan heittää heikommalla kädellä. Ja sitten harjoitellaan yhdistämään tätä tähän jongleeraukseen. Kolmantena ja viimeisenä temppuna on mun lemppari eli ulkokautta heitot. Peruskuviossa kun me heitetään kaskaria, meidän heitot menee aina tuolta sisäkautta, jolloin tämä muodostaa tämmöisen X-näköisen kuvion. Mutta me voidaan heittää pallo myöskin ulkokautta. Ja tämän mä harjoittelisin ensin mun vahvemmalla kädellä eli heittämällä oikealla kädellä pallon ulkokautta. Sen sijaan, että heitän tuolta sisäkautta, heitänkin ulkokautta sen heiton. Ja sen jälkeen kun osaan tehdä sen oikealla kädellä, kokeilen sitä vasemmalla kädellä. Ja sen jälkeen me voidaan yhdistää tämä, eli heitetään ensin oikealla kädellä ja sitten vasemmalla kädellä. Ja siitä tulee semmoinen kuvio kuin tennis, eli heitetään tuota yhtä palloa aina edestakas ulkokautta. Ja tässä mikään muu ei muutu, paitsi että sen sijaan, että heitän sisäkautta, heitänkin pallon ulkokautta. Ja tässä on miljoonia erilaisia variaatioita, mitä tällä voi tehdä. Esimerkiksi nämä kaikki kuviot on pelkästään sitä, että mä vaihtelen, että heitänkö sisäkautta vai ulkokautta. Kannattaa harjoitella yksinkertaisesti ensiksi 1 heitto kerrallaan ja sen jälkeen voi opetella monimutkaisempia juttuja. Yleisimmät temput, mitä ulkokautta heitoilla tehdään, on half shower, missä heitetään toisella kädellä koko ajan ulkokautta ja toinen käsi heittää sisäkautta. Harjoitellaan yleensä ensin vahvemmalla kädellä heittää ulkokautta ja sen jälkeen voi harjoitella heikommalla kädellä. Ja sen jälkeen kun tämän osaa, niin voi kokeilla heittää kaikki heitot ulkokautta. Eli kummallakin kädellä heittelee ulkokautta. Ja tämä on todella tärkeä, hyvä steppi harjoitella ennen kuin siirrytään siihen Mills-messiin, mikä on sitten ensi videon aiheena. Eli lähdetään heittämään palloja tälleen ristiin. Mutta tämä peruskuvio ulkokautta täytyy opetella ensin. Nämä tällä videolla esitetyt temput on huomattavasti haastavampia kuin perusjongleerauksen oppiminen. Ja yleensä tämän vaiheen näiden 3 tempun oppimiseen menee muutamasta päivästä ehkä viikkoon, vähän riippuen siitä, kuinka nopeasti se perusjongleerauskuvio on opittu ja kuinka hyvin se on hanskassa.
Suosittelen etenemään tässä järjestyksessä kuin tälläkin videolla, eli ensin harjoitellaan rytmien vaihtelun, sen jälkeen harjoitellaan heittelee yhdellä kädellä 2 palloa ja vasta sen jälkeen siirrytään näihin ulkokautta heittoihin ja valmistaudutaan sitten pikkuhiljaa sitä Millsmessia varten, jonka pariin hyökätään ensi videolla. Tsemppiä reeneihin, muistakaa pysyä kotona ja me nähdään Millsmessin parissa.